JOTV, moikka moi. Hei, meillä on tämmöisiä uskomattomia kapseleja, mitä me saatiin. Saatiin tossa juurikin äskettäin. Ja tää uudesta patchista tuli Pulling Drone Capsule. Ja nää on siis näitä aivan uskomattoman hienoja tarroja, mitä täällä on. En mä oikein itekään ymmärrä, miten ollaan näin hienoja tarroja saatu vihdoin. Vihdoin tänne CS-puolella, nää Twitterissä ollut ja käytössä itse asiassa toi CSK-tilillä. Mut onhan nää nyt aivan upeita. Tommosen kanan kun sais, ja sit tässä oli toi Purlidron Balkan. On kuule holoa. Nyt on holossa pinta-alaa. Ja sit tää tietysti, joka näyttää vähän meikäläiselle tatuoiduilla vatsalihaksilla niin sanotusti. Ai. Ei näin hienoja olekaan. Lähdetään avaa näitä. Katsotaan mitä tää tulee. Tuleeks holoi? FBI! Purely Drone FBI. Se on hieno. Katsotaan mitä muuta uskomatonta meiltä tulee. Oi, siellä kanavaa vilahtaa. Ja. Niin hienoja. Kondomimies! Nää on hienoja. Katsotaan saadaanko me yhtään holoa näistä 12. 12 Toivottavasti edes yksi napsahtaa sieltä. Meille tulee ihan selkeästi joku FBI custom. Mulla olisi muuten varmaan tommonen StatTrak MP5 FBI, jos niihin laittais noin. Se on muuten hieno crafti, semmonen me tehdään, jos me saadaan. Tää laitetaan kaikki FBI-tarrat semmoseen. Purely Drone Balkan. Ai että ku saisit holo. Nää onkin lupeita. Oi! Ja sieltä tulee holo Purely Drone Balkan. Siinä on holossa kyllä pinta-alaa. Tää on upea. Saadaan tehtyä hienoja crafteja kyllä. Nyt holokana vielä, niin se olisi huikea. Ai vitsi, mä haluan Purely Drone EDF. No hieno. Toinen holo voitais vielä ottaa kyllä, hei. Kondomimies. No, mä en oikein tiedä, mitä mä sanoisin. Mä tuijotan näitä ja hämmennyn. Holo Purely Drone Terrorist. Mä oon melkein ottaisin jo yhden tommosen tavallisen Purely Drone Terroristinkin. Tai mikä se nyt oli. Ui, holokana meni siinä. Purely Drone Sus. Mun mielestä on myös tosi hienoa, että tää kapseli on myös piirretty niinku piirretty tää saman työn. Vitsi, nää on hienoja. Tää on paras tarrapäivitys, mitä CS on koskaan tullu. Yes! Tää on niin hieno. Ei mitään järkeä, mitä hieno tää on. Onpa hei, hyvä tuuri. Kaksi holoa, johon mä ollaan siinä, mitä mä toivoinkin, että saadaan. Tietysti lisää oi, että kana sieltä vielä. Kattokaa nyt, miten kaunis se on. Mun 7-vuotias tytärkin piirtää paremmin. Mä en piirrä paremmin, mutta tytär kyllä piirtää paremmin. Holoja vilkkuu, mutta sit tulee paljon sinistä. Ai, melkein toinen kana. Vitsi, mitä hienoa. No, mitä? Tulisiko kolmas vielä? Kolmas holo olisi hurja, sit olisi 3-12. Ei tällä kertaa. Mut mitä me nostettiin? Me nostettiin Purely Drone Terrorist Holo. Tää menee tällä hetkellä marketissa 2,26 hintaan ja sit tää menee Purely Drone Balkani menee 2,26 hintaan. On niitä mennyt tossa jo kovempiinkin hintoihin. Mutta eihän me näitä voida myydä. Mehän tehdään näillä craftejä, nää on niin hienoja. Katsotaanpa tosta melkein saman tien, että mennään tosta vaikka quality mukaan ja siinä. Tohon kun lyödään kun apply stickeri ja
ihan, tää ei näin hienoja ole olemassakaan. Pistetään toinen vielä, tommonen Purin Drone FPI siihen. En mä tiedä, onko toi hyvä, ei välttämättä. Sanoisin, että toi on se paras paikka sille, että se on niinku... Onko tätä hienompaa MP5:sta olemassakaan? Mä en usko. Kaksi noita lisää sit se on. Tietysti jos näis holona vielä, se olisi muuten hieno crafti. Tää on aivan upea. Mä oon tosi onnellinen tästä päivityksestä, koska mä voin olla idiootti. Enemmän idiootti kuin tavallisesti ja tehdä outoja tarrajuttuja. Hei, kiitos että jaksoit. Kiitos ja anteeksi, että jaksoitte katsoa tämän videon. Tutkitaan näitä hommia lisää ja palataan asiaan.